Moi! Tällä kertaa vähän erilainen BenTV. En muistuta Ukrainasta, en kehu omia, enkä moiti kilpailijoita. Mutta ajattelin puhua seuraavista presidentinvaaleista. Nimittäin mediassa tehdään jo viimeksi tammikuussa näitä presidenttikalluppeja, ja te olette nähneet, että siellä on kärjessä Pekka Haavisto, Olli Rehn, Mika Aaltola, hyviä miehiä kaikki, Sanna Marin, Jussi Halla-aho ja kokoomuslaiset on vähän huolissaan. Missä kokoomuslaiset? Ja koetaan, että me ollaan jäämässä vähän takamatkalle sekä tässä niin kuin aikataulussa että itse kisassa. Ja on totta, että me on kokoomuksessa lähdetty siitä, että nyt mennään kohti eduskuntavaaleja, pyritään kovalla kampanjalla ja hyvällä politiikalla voittamaan ne, ja vasta sen jälkeen puhutaan presidentinvaaleista. Mä ajattelin kuitenkin nyt poiketa vähän tästä lähtökohdasta ja puhua presidentinvaaleista. Mä nimittäin ehdotan, että välittömästi kesän lopulla, eli kun eduskuntavaalit on pidetty, hallitus toivottavasti muodostettu, joskus silloin elosyyskuussa, kokoomus järjestää presidenttiehdokkaastaan esivaalin, siis tällaisen jäsenäänestyksen. Mä ehdotan edelleen, että me puoliksi pakotetaan sinne ne nimet, jotka on ollut esillä mahdollisina kokoomuksen presidenttiehdokkaina, koska eihän siitä mitään vaalia tule, jos ei siellä ole useita vaihtoehtoja. Eli lainausmerkeissä nyt painostetaan ehdolle Alexander Stubb, painostetaan ehdolle Risto E.J. Penttilä, painostetaan ehdolle nuoremmasta polvesta Elina Valtonen ja Antti Häkkänen, ja ehkä jokerina sitoutumattomana sitten Mika Aaltola, jos hän haluaa tähän kokoomuksen jäsenvaaliin lähteä mukaan. Järjestetään kunnon kiertue. Tämä 5 hengen porukka tai 4 hengen porukka kiertäisi ympäri maan paneeleissa suurimmissa kaupungeissa kaikkialla Suomessa. Ja tällä tavoin sekä kokoomuksen jäsenet, mutta myös kaikki muut suomalaiset ja myös media tulisi seuraamaan, kun nämä kokoomuksen potentiaaliset ehdokkaat, joista yksi siis tulisi meidän presidenttiehdokkaaksi, ottavat mittaa toisistaan, käsittelevät varmasti ulko- ja turvallisuuspolitiikan kysymyksiä, mutta varmasti myös arvoasioita ja muitakin kysymyksiä. Kun tämä esivaali järjestettäisiin silloin elokuussa, syyskuussa, ja kun se saisi huomattavaa huomiota, kun kaikki nämä keskeiset nimet olisivat mukana, niin mä olen varma, että sen sijaan, että me ollaan takarivissä, me päästäisiin oman ehdokkaamme asettamisen kanssa aika lailla sinne etulinjaan. Ja näin ollen se henkilö, joka sitten tässä jäsenäänestyksessä, se on tosin neuvoantava, mutta varmasti aika pitkälle asia ratkaisee, niin se henkilö, joka sitten sen jäsenäänestyksen kautta myöhemmin muodollisesti asetetaan meidän presidenttiehdokkaaksi, mä uskon, että tämmöisen startin kautta hän saisi oikein hyvän lähtökohdan vaaleihin, ja olen vakuuttunut, että kun sen kiertueen ja sen esivaalin jälkeen tehtäisiin seuraava pressakalluppi, niin kokoomuksen ehdokas olisi siinä jo aika lailla korkealla ja hyvissä asemissa. Onko tämä asia päätetty? Selvä.